Morjes! Kato, terve! Vanha tuttu, kun vuodelta 56 tultiin soitto-oppilaksi samana aamuna. Joo. Eikö tullut? Kyllä, Joo. kyllä. Voi Mitä touhua tässä? No minä ajattelin kuule tätä näyttelyä, kun nyt kun oppilasaikakin on loppu, ei ole oppilaita enää missään ja sitten ei ole koko soittokuntaa enää, niin meillä on täällä tämmöinen näyttely täällä Jalkaväkimuseossa. Niin, katsopa nyt tarkempaa tätäkin kaappia, mitä täältä löytyy. Niin. Tämmöistä mä täällä rakentelin kuule ja Mitä soittimia siellä on? No, Hei, tuolla on tommonen signaalitorni. Tällä kuule on lähtenyt minun soittajajuttu liikkeelle. Ja tuolla täällä on kuule se kumpu, millä minä olen harjoitellut kuule sitten sitä rumpalihommaa ja vartioparateja vetänyt ja sellaisia. Mut hei kuule, eiköhän tehdä semmonen juttu, että mennään tuonne pihalle kuule ja pannaan soitot pystyyn ja harjoitellaan vielä, että miten se meni silloin. Nyt otetaan yhteissoitot. Selvä. Mun mummu, joka äitini äiti, oli semmoinen, joka lauloi virsiä ja tämmöisiä. Ja se katteli, että poika on semmoinen, että siltä syntyy tämmöiset pienet laulut ja muun muassa ne Enkeli taivaan ja näin poispäin. Ja sitten niin mä kansakouluun menin, niin aina kun tuli laulukokeet, niin se oli kappaleen nimi oli Nyt tuulet nuo viestin jo toivat. Se oli mun semmoinen koelaulukappale. Ja sitä mä hoilastin melkein koko lapsuuden ajan, sen mikä minä muistan. Ja toinen kappale, mitä mä lapsena laulin, niin oli Orpopojan valssi, koska isä kaatui sodassa vuonna 1941 elokuussa 15. päivä ja minä olin konttausikäinen silloin. Ja siitä varmaan johtui se osittain sekin, että mä yleensä pääsin tuonne soittokuntaan, koska Lahden Kauko, joka oli siihen aikaan Mikkelissä kapellimestarina, niin se varmaan otti sen huomioon, että tämä Orpo poika, tämä pitää saada koulutukseen. Ja yleensäkin se varmaan se, että aina kun oli esimerkiksi joulukirkkoon, kun mentiin papan ja mummun kanssa Vehmaskylästä, joka on noin 25 kilometriä kirkolta, sieltä Pitäjän kirkolta, niin ensimmäiset urun äänet, kun kuului siellä kirkossa, niin mä sanoin mummulle, hei, mikä tuo on? Hei, toi pitää päästä katsomaan. Ja Vasarainen oli silloin kanttorina, en minä tiennyt silloin hänen nimensä, mutta minä menin sinne Urkuparvelle ja seurasin melkein koko kirkkoajan, että mitenkä se urkuja soitti ja lauloi. Että se kiinnostus siihen musiikkiin varmaan heräsi silloin. Ja mä sitten, kun mä olin jo kapiaisena, eli olin jo töissä, niin mä äitiltä muorilta kysyin, että mistähän se johtuu, että mä olen musiikista tällä lailla kiinnostunut. Niin äiti sanoi mulle, kun mä olin 23-vuotias, että soittihan isäskin viulua. Niin mä sanoin, että etkö olisi voinut pikkusen aikaisemmin sanoa, että mä olisin ymmärtänyt, mistä tämä musiikki kutkuttaa mua. Että tästä tulee tämmöinen mieli aina, että kun musiikkia kuuluu, niin jotenkin se menee jalkapohjan alle ja se menee laulattaa ja mitä se milloinkin tekee. No sitten oltiin ruokapöydässä, kun me asuttiin äitin vanhempien luona, eli siis minun isovanhempien luona maatilalla. Niin aina kun oltiin ruokapöydässä, niin piti jotain kolistaa aina. Jotain piti kolistaa. Niin pappa sanoi, että poika soittokuntaa, siellä saa hakata. Ja niin siinä kävi. Niin siinä loppujuksi kävi. Minusta tuli sitten soittokunnassa rumpali. No mitenkä sitten, mistä se aiheutui, että mä sitten soittokuntaan lopullisesti päätin mennä, niin se oli varmaan siitä, kun
mä polkupyörällä ajoin, kävin kasarmiportin luona, kun olikohan se joku sunnuntai-päivä, kun prikaati oli lähdössä varmaan kirkkoon. Ja mä katselin, että mitähän täällä tapahtuu. Ja no ne siellä kuuli komentoja sitten niin ikään, sitten ne lähti marssimaan ja 3 rumpalia oli siinä edessä, tämmöisiä pönttörumpaleita. Niin silloin kun kirkastui meikäläiselle mieli ja minä polkupyörällä seurasin sitä koko ajan sitä kirkkoon menoa. Ja mä kun menin kotiin, niin mä sanoin äitille, että mä menen soittokuntaan. No miten sinä sinne pääset, sanoi äiti. Mä sanoin, no joo, ja mä olin 11-vuotias silloin. Mä menin kysymään. Niin Voutilainen, joka oli silloin kapellimestari, se sanoi, että eikö hän nyt vielä kävisi ne koulussa loppuun. Niin tuu sitten tänne soittokuntaan. Ja minähän kävin koulut loppuun, jopa ammattikoulun viilarilinjan kävin siellä ja semmoisen valmistavan koulun siinä, missä se on koulu nytkin siellä, ammattioppilaitos. No sitten kun täytin sen ammattikoulun loppumaan, niin sitten mä menin tuonne kapellimestari Kaukolahden luokse ja kysymään häneltä, että miten olisi, jos mä tulisin soitto-oppilaaksi. Niin se kysyy justiin näitä ja kysyy multa, että minkälainen perhesuhde sulla on ja näin pois. Mä kerroin, että mä oon sotaorpo. No se, muistan, kun se jäi vähän miettelijäksi. Sitten se sanoi, että joo, testatapas pikkusen, että mitenkäs se on sen musikaalisuuden laita. Niin mä oon aina kertonut ihmisille, että kun se katsoi pianon, kun sillä oli piano sillä huoneessa hänen toimistossaan, niin se avaimenreikähän on siinä pianon keskellä. Niin siitä se otti yhden äänen sieltä 20 senttiä sitä avaimenreiästä tuonne oikealle päin ja 20 senttiä vasemmalle päin ja kysyi, kumpi on korkeampi. Mä ilmeisesti tiesin, koska sanoin, että tämä on selvää. Tämä oli minun testi. No sitten hän sanoi, että nyt pitää tehdä semmoinen vapaamuotoinen anomus sitten, tuonne prikaatin komentaja oli silloin Eversti Hynninen. Ja hänelle piti sitten osoittaa se anomus ja sitten piti hankkia papin todistus ja lääkärin todistus. No mä menin sitten sen papin todistuksen mä sain sitten kirkkoherran virastosta ja sitten mä menin tohtori Sajaniemen vastaanotolle. Ja mä kun pääsin sinne Sajaniemen vastaanottohuoneeseen, niin Sajaniemi kysyi, että mitäs poika haluaa? Mä sitä lääkärin todistustahan minä, kun totta kai kun savolaispoikauksesta oli silloin kysymys. Kun aikanaan soitin Mikkelin musiikkiystävän orkesterissa ensimmäisiä kertoja, niin hän oli siellä konserttimestarina eli viulusoittajana. Eli hän oli monitoimimies, lääkäri ja soittaja. No sitten kun tuli se paperi sieltä sitten hyväksyttynä, että Jouko Hynninen oli sen hyväksynyt, että otetaan tämä poika soitto-oppilaaksi, niin se herätti kavereissa kiinnostusta myös siellä Rouhialan kadulla, missä mä silloin asuin, Rouhialan katu 21. Ja pojat oli kaverit sitä mieltä, että sehän on hieno juttu. Mutta Eno-vainajalle, kun mä kerroin, että mä päin soitto-oppilaaksi, niin Eno ei oikein tykännyt. Se sanoi, että sinä kun menet sinne, niin kuule ne kun pannoo sinut, kun olet poistumiskieltoon, niin sinä et pääse 2 viikkoon mihinkään. Niin voin sanoa, että yhtään kertaa en ole ollut poistumiskiellossa enkä putkassa, vaikka palvelin yli 30 vuotta valtiota siellä. Ja tykkäsin siitä hommasta. No, sitten kun se päivä tuli, että tuli 15. päivä syyskuuta vuonna 1956, siis 1956, niin me täältä Haunkivuorelta lähti kaveri, joka oli Härkösen Eino. Samana päivänä tultiin soitto-oppilaaksi. Se oli sunnuntai-päivä. Soittokunnan vääpeli Niilo Yrjölä nimeltään. Niin Yrjölän Niilo sanoi sillä lailla, että nyt on semmoinen tilanne, että tänä päivänä ei saada varusteita tuolta varusvarastolta, että mä annan teille ensimmäisen päivän lomaa.
siitä mäkin palasin sitten Rouhialan kadulle takaisin polkupyörällä ja kaverit tuloksi, niin kaverit sanoi, eikö ne huolinutkaan sua sinne? No mä sanoin, että joo, mutta kun siellä on varastot kiinni, niin ei saanut vaatteita. No seuraavana aamuna sitten tärppäsi. Ja varustus oli melkein samanlainen, aseetta ei tietenkään, mutta kaikki muut varustukset ihan samanlaisia kuin varusmiehilläkin. Ja samalla lailla, kun alokkaat joutuu tekemään punkan, niin se raita peite piti panna nimenomaan sitten sängyn päälle ja pinkat suoraan kaappeihin. Ja sitten olikin jo ruokailuaika, ensimmäinen ruokailuaika. Ja sitä kesti sitten niin kauan, kunnes oli 4,5 vuoden päästä läksin pois, niin sitä ruokaa oli siellä valtiolla tarjolla. Ja ensimmäisenä iltana pääsin sotilaskotiinkin sillä lailla, että meni nimenomaan vanhemman kaverin kanssa piti mennä. No sitten alkoi opettelu, sotilaallinen käyttäytyminen. Piti opetella herrottelemaan, piti osata sanoa herra korporaali ja herra alikersantti, herra kersantti ja miten nyt suuria herroja oli. Ja piti opetella arvomerkit nimenomaan. Ja piti tietää, että jos olet kaupungilla ja tulee joku saattue, niin pitää osata käyttäytyä niin kuin sitä, esimerkiksi jos on vainaja saattuessa, niin pitää osata käyttäytyä. Ja pitää osata ja tervehtiä siihen aikaan. Piti tietysti kaikkia esimiehiä, jotka sillä vastaan tuli. Ja siihen aikaan aika paljon tuli sotilaita vastaan. Nykyään sotilaita paljon näet tuolla, kun lähtee palveluksesta pois, niin ne panee siviilit päälle. Mutta siihen aikaan niitä piti pitää. Sitten ruvettiin opettelemaan ensimmäisiä soittojuttuja. Eli ruvettiin opettelemaan rummutuksia. Niitä on 2 rummutussysteemiä, 1 ja 2 ja sitten niin sanottu maantiemarssi. Ne piti osata, koska jokaisen soitto-oppilaan velvollisuutena oli vetää niin sanottu vartiovaihto joka päivä. Joku soitto-oppilas aina oli vetämässä vartiovaihtoa kentältä päävartio ja sieltä takaisin. Sitten kun se vartio oli vaihdettu, niin vanha vartio tuotiin siihen samaan paikkaan, lähtöpaikkaan takaisin. Ja iltasoitto, joka on aika pitkä, se on Karjalan jääkärien teema, semmoisesta marssista otettu teema. Ja se piti opetella kanssa, ja kello 21 joku soitto-oppilas aina soitti iltasoiton Tykkipuistossa. Ja siinä oli aika tekeminen. Ja sitten vasta pääsit lomalle, kun olit opetellut nämä kaikki. Eli se oli se ensimmäinen haaste tavallaan. Mä sitten ensimmäisen kesäloma aikaan niin mä menin sukulaispaikkaan. Muistan, ajattelin, että kun äiti oli töissä ja niin mä menin maalle sukulaispaikkaan ja sillä tehtiin yksi uuni siellä sen kesäloma aikana. Mutta se, mitä liittyy sitten lapsuuskotiin ja sinne, kun mä menin Outila-nimiseen paikkaan, joka on Lyllyjärven takana tuolla Vehmaskylässä, niin mä sieltä Lyllyjärven länsirannalta läksin ja soudin nimenomaan sinne Outilan rantaan ja nousin kellari ohi ylös pihaan, niin Oiva-niminen hevonen oli riihellä. Ja se oli aika juhlava näkö, kun se huomasi, että poika on tuolla tulossa, niin se nousi 2 jalalle ja hirnahti. Jo hyvä, ettei kaatanut aitaa tullessaan pihamalle tullessaan. Sitten mitenkä se valikoitu se instrumentti. Mulla ei ollut, mä oikeastaan olin trumpettia vailla. Mutta se ei käy, kun mulla on alahampaat täällä ristissä, täällä alaleuassa, niin se ei oikein käynyt se. Niin Lahenkauko kysyi sitten kerran siinä pihalla, että mites pojat, mitä te nyt aiotte sitten niin soittaa? Niin se valikoitu sitten niin ikään, että kun Härkösen Eikka oli 147 senttiä pitkä ja minä olin 157 senttiä pitkä. Lahenkake muistaakseni sanoi sillä lailla, että
tehdäänkö me sillä lailla, että Härkönen ottaa trumpetin, koska jos Härkönen ottaa se rummut, niin siellä pitäisi, kun se iso rumpua joutuu kantamaan, niin sehän kallaa maata. Ja kuinka ollakaan, niin mulle tuli sitten se rumpuhomma. Ja klubin kepe oli se, joka joutui, eli kersantti mies, joka oli se, joka minut opetti soittamaan rumpuja. Ja silleen, kun niitä soittokunnassa soitetaan. Ja se oli, homma tapahtui sillä lailla, että mä istuin aina vieressä tässä, kun hän soitti tuossa oikealla puolella ja katsoin, missä mennään nuoteilla. Ja sitten kun mä sattuin vilkaisemaan hänelle, niin hän kapulalla näytti, että tuolla mennään. Ja se oli oikeastaan parasta koulutusta, mitä minun mielestäni voi saada, niin on katsoa, kun ammattimies tekee sitä hommaa. Koska ainakin se, miten minä olen sen kokenut, niin ne kaikki opettajan metkutkin piti opetella, niin tällaiset systeemit, tämä on sieltä kotoisin. Ja kuitenkin niin se opetus, mikä mä sieltä sain, niin siihen tarvitaan näköjään pikkusen sitä semmoista luonnetta, mikä mulla on, se sopii näköjään aika hyvin tähän rummusoittoon. Siis en ole mitenkään räiskyvä muuten, mutta aika joutuisa olen kyllä kerkiämään joka paikkaan. Teoriakoulutusta saatiin. Mutta kun siinä oli aina se ongelma, että kun sinne tuli uusia kavereita, niin me jouduttiin aina melkein aloittaa sieltä alusta. Ja se ensimmäinen kysymys teoreettisesti on se, että mikä on ääni. Siitä lähdetään liikkeelle kehittämään sitä teoriasysteemiä, että päästään melodiaan ja rytmiin ja sointuihin ja tämmöisiin. Mutta se ei ole mennyt kovin pitkälle, mutta mä olin tyytyväinen siitä, kun siellä sai kuitenkin kokeilla jopa soittokunnan kanssa sitten tätä soittamista nimenomaan rumpuja. Yhden kerran kävi sillä lailla, että oli Pieksämäellä semmoinen reserviläisten järjestämä marssikonsertti. Niin tuli Vääpeli sinne, Yrjöllä tuli sinne pihalle ja sanoi, että klubin soittaja sanoi, että hän on sairas. Ei päässytkään tulemaan. Kuka nyt rumpuja soittaa? Niin Lahenkakesta poika soittaa. Mä sanoisin, että se oli yksi ratkaisevia juttuja. Nimittäin se meni aika hyvin loppujen lopuksi se homma siellä. Ja siitä tuli semmoinen mielihyvä, että tästä voisi tulla semmoinen homma, että tämä on se, mitä mä haluan tehdä. Ja niin siinä on käynyt. Mutta siitä ensimmäisestä soittotapahtumasta, kun se oli soitto-oppilasryhmä, millä mentiin sotilaskotissa soittamaan, ja Lahenkauko itse johti sitä systeemiä silloin, ja Sotilaspoika oli ensimmäinen kappale, mitä mä oon ikinä soittanut marssi. Niin mä muistan, että 2 ensimmäistä tahtia mä pysyin niinku ikään kuin ajatuksellisesti mukana, mutta sitten mä en muista, mitä tapahtui. Nimittäin se kävi aika paljon hermoa silloin ja jännitti aika paljon. No, kun se kappale loppui, niin aika monta katsetta kääntyi sinne katsomaan, että ai silleen. En mä tiedä, mitä ne ajatteli, mutta siitä se ikään kuin lähti se asia liikkumaan ja kehittymään. Ja oltiin tultu jo siihen vaiheeseen, että päästiin jo tuonne Mikkelissä oli musiikkiystäväorkesteri, joka on nyt Mikkelin kaupunginorkesteri tällä hetkellä. Mutta se oli silloin harrastelijapohjainen systeemi. Niin ensimmäiset patarummut-systeemit, mitä minä olen soittanut, niin ne oli siellä nimenomaan siellä. Ja muistan semmoinen kappale kuin Piccola Sinfonia. Ne oli semmoiset niin sanotut sarvimiinat, joita piti virittää joka kiristyruuvan kohdalta. Ja sitten sinne piti mennä paljon aikaisempi, kun ne oli nahkaa. Niin se piti kastella ensin se kalvo, sitten vasta ruveta vähän ajan päästä virittämään sitä. Että jos sen olisi kuiviltaan virittänyt, niin se olisi ollut aika karmea se ääni. Sitten mentiin tietysti tuonne varusmieheksi, piti mennä joka tapauksessa, vaikka soitto-oppilaana oltiin oltukin.
viestikomppania oli se, missä mä olin Mikkelissä, ja toisessa päässä taloa oli pioneerikomppania. Meitä oli 3 kappaletta kavereita, kun yhtä aikaa mentiin sinne. Ja se tuli sitten alokasaika käytyä, ja me tultiin, että mentiin vähän niin kuin rintarottikilla, että myöhään ollaan sotilaita jo valmiiksi ja me ei tarvitse se kumman. Niin panin vaan merkille, että 3 päivästä päästä oltiin yhtä tyhmiä kuin muutkin alokkaat. Että opettelemaan piti ruveta sitäkin hommaa. No sitten mentiin aliupseerikouluun. Ja siihen aikaan Karkialammilla oli ainoastaan se aliupseerikoulu. Siellä ei ollut muita vielä silloin, kun se oli justiin rakenteella. Puolelta kurssilta sinne tuli PST mukaan. Niin vei meidän rauhan, siellä oli niin rauhallista olla, kun me mentiin ruokailukin niin kuin herrasmiehet. Sitten meni jo muodostelmasysteemissä niin kuin muutakin. Se oli helmikuuta, kun mä menin varusmieheksi vuonna 1960. Niin sitten se varusmiesaika loppui tammikuussa, mutta mulla oli sitten soitto-oppilassitoumusta vielä jäljelle sinne syyskuuhun asti. Niin olisinhan mä voinut lähteä silloinkin siviiliin jo, mutta mä jäin niin sanotuksi ylioppilaaksi, ja, että ilman lakia oleva ylioppilas. Niin siinä käytettiin semmoista periaatetta, että kun mä sain alikersantin päivärahaa silloin, kun olin varusmiehenä. Mutta sitten kun mä jatkoin sillä soitto-oppilassitoumuksen perusteella sitä palvelusta edelleen, niin sitten mä sain soitto-oppilaan päivärahaa. Eli mä sain siinä ansiollisesti arvonalennusta. Olin siellä tuonne huhtikuuhun asti soitto-oppilassitoumuksen perusteella niin kuin yliaikaa. Ja pikkusta ennen oli mennyt yksi kaveri niin sieltä paritonin soittaja niin Savonlinnaan Enso kutsutin konepajalle töihin. Niin Pyykösen Mikko, joka siellä oli, niin sanoi mulle, että siellä olisi varmaan sullekin töitä siellä Savonlinnassa. No minä sitten ottamaan yhteyttä sinne ja insinööri Saarikivi oli sitä mieltä, että tervetuloa. Täällä on meillä soittokunta, missä soitetaan illalla nimenomaan kun laivat tulee satamaan, niin me soitetaan siellä sitten. Sinne mä sitten menin huhtikuun puolessa välissä.